Elementic tekee hiilipohjaisia rakennustuotteita, paneeleita, levyjä, laattoja ja teollisuuteen teknisiä hiiliä myöskin käytännössä. Me päädyttiin aloittaa yhteistyö Henkilöstöliigan kanssa oikeastaan silleen, että käytiin useampi firma läpi käytännössä ja Henkilöstöliiga oli ehkä se, mikä vastasi parhaiten kysymyksiin ja on samalla aaltopituudella lähes kaikessa, mitä tehdään käytännössä. Eli homma tuntuu vaan aina toimimaan. No, meille tärkeintä tosiaan ammattilaisten löytämiseen uudella alalla oli se, että puhutaan samaa kieltä Henkilöstöliigan kanssa. Molemmat ymmärtävät molempien puolien tarpeita ja lähdetään asiakkaasta liikenteeseen ja sen jälkeen etsitään ne oikeat työntekijät. Suurin ero oikeastaan Henkilöstöliigalla muihin toimijoihin oli nimenomaan se, että miten helposti asiat hoituu. Kyllä me ollaan oltu erittäin tyytyväisiä noihin prosesseihin tähän asti. Henkilöt ei vaan numeroita tai paperilla ja ei myöskään unohda heti kun on tullut taloon, vaan oikeasti pidetään huolta loppuun asti. Me ollaan tähän asti tehty Henkilöstöliigan kanssa hyvin laajalti eri rekryjä YMS, hyvin paljon teollisuuspainotteista, mutta vaatimus on ollut erittäin korkealla koulutustaustalla ja osaamisella ja toisaalta niin sitoutumisella. Eli sinällään ehkä vähän poikkeuksellisia vaatimuksia myöskin. Henkilöstöliigaa on helppo suositella melkein kelle vaan, mutta primäärisesti tosiaan teollisuuden ympäristö, missä me ollaan, niin voi hyvin sanoa, että toimii erittäin hyvin ja toimii kuin ajatus.